Eli moikka vaan kaikille, mä oon Taikuri-kortti ja tänään me tehdään temppuja, eli tutoriaali. Hakekaa korttipakka, voitte alussa sekoittaa. Näin. Uudestaan. Näin. Nyt pakka on sekoitettu, ottakaa kortti. Otatte tän. Näin. Nyt. Mä en kato sitä, ottakaa sitä. Sitten muistatte sen. Ottakaa se pakkaan. Näin. Laitetaan pakka tuolla. Näin. Ja nyt teidän kortti kääntyy. Se oli teidän kortti. Eli, mä kerron nyt miten se tehdään. Aika simppeli temppu. Eli, jos tässä on 7. Ei vedä. Eli, tehdään näin. Annatte katsojan valita kortin. Tässä tapauksessa se on routu 9. Käännätte tai käännytte ja käännätte tämän sillä aikaa päälle. Pidätte niin visusti kiinni, ettei täältä valkoisia näy. Nyt kun te ootte, se laittaa sen tälläin päin tänne. Sitten voitte korttipakan tehdä tälläin täällä takana. Jos te näitte, kääntää sen tämän päällimmäisen kortin. Ja sitten tehdä mitä lystää tässä päällä. Tai sitten se on käännettynä tässä. Toivottavasti piditte tuosta äskeisestä tutoriaalista. Ja muistakaa tilata ja tykätä. Ja se olisi tältä kertaa. Moro!